Bell, tahdon näyttää sinulle jotain. Ensin sulje silmäsi. Se on yllätys. Voinko avata silmät? Et vielä. Odota. Voinko aukaista ne? Selvä. Nyt. En voi uskoa silmieni. En ole eläissäni nähnyt näin paljon kirjoja. Pidätkö? Se on ihana. Ne ovat sinun. Voi, kiitos paljon. Katsokaa se heitä. Näin se toimii. Mikä toimii? Erinomaisen kannustava. Onpa jännittävää. En nähnyt mitään. Tule nyt. On kotiaskareiden aika. Miltä ne puhuvat? Mitä tapahtuu? Äiti.